uudella. PMMP:n Paula Vesala jakoi tänään Nuoriso Finlandia-palkinnon ylituomari varmuudella. Nuorisokirjallisuuden lisäksi Vesalasta on saanut puolesta puhuja myös presidenttiehdokas Haavisto. Mua pikkusen on ärsyttänyt tietynlainen taiteilijoiden varovaisuus, että pelätään ottaa kantaa, ikään kuin se olisi vaikuttaisi jollain tavalla vaikka sun omaan yleisöön. Vesalan lisäksi Haavistolle äänensä antaa kosolti muitakin poppari. Mun takia vaikutuksen tämmönen kielen omaperäisyys ja kauneus ja niin valtavan rohkea kirja ylipäätään, nuorten romaani. Mä en haluaisi välttämättä käyttää sellaista sanontaa, että et portti runouteen, mutta koska kirja ei ole ollenkaan vaikeasti lähestyttävä, päinvastoin, tosi imaiseen mukaansa lukijan, mutta jotenkin miten yhdessä lauseessa voidaan sanoa niin paljon, kun se rytmi ja jotenkin sellainen mielikuvat ja valtava hieno kirja.